katseet kohdistuvat sinne takakaarteeseen, nimittäin siellä on magneetti numero yksi näissä karkeloissa, eli Usain Bolt Jamaikalta, rento mies, jonka äiti ei välttämättä tiennyt, että miksi pojan nimi on Usain. Se vaan kuulosti kohtuu kivalle siellä Jamaikalla, kuulemma, tietojen mukaan. Näinhän se oli, että miksi no, yksi pikku poika kylästä sanoi, että anna hänen nimekseen Usain, ja sitten hän antaa. Kyllä, ja ihan noin muuten vaan, no, annetaan Usain. Tässä miesten, niin, se on hyvä nimi. Miesten 200 metrin juoksija, tästä lähdetään liikkeelle. Sisärata lähtee Brendan Christian semifinaalissa. Antilliton maa semifinaalissa Berliinissä 20-26, tämän kauden paras. Kakkosrataa Marco Gribari, Sveitsi. Juoksi Sveitsin joukkueessa, joka juoksi Sveitsin ennätyksen 4x100 viikko sitten Zürichissä. 20-58 Gribarin ennätys. Radalta 3, Joris Häck. Belgia 21-12 on ennätys. Oli neljäs alle 23-vuotiaiden EM-kisoissa tänä kesänä. Martti Alban-Jok, Ranska, semifinaalissa viides. Berliinissä 200 metrillä 20-43 ennätys. Tältä kesältä juoksee rataa 4. Sitten Paul Hessi on semifinaalissa kuudes. 200 metrillä. Oli lähellä selviytyä finaaliin tuolla Pekingissä, mutta ei aivan selviytynyt tällä matkalla. Ennätys on 20-30, tällä kesältä 20-40. Ja sitten radalta 6. Tämä rento kaveri Jamaikalta, jolla on aina vähän jotain uutta kikkaa. Nyt on uusi purkki. Nyt on pientä vähän tämmöistä varjoa siihen. Noin pientä varjoa, noin vähän sieltä. Pappa. Ja kohta tulee oikein suora, ja se on 200 metriä kestää se suora. Näin vähän huudatetaan yleisöä. 19-19 maaginen 200 metrin maanmenetys Usain Boltilla. Hän siis radalla 6, ja mihin tänään sitten kellot pysähtyvät, se nähdään hetken kuluttua. Wallis Birman juoksee rataa 7. Hänelläkin aivan mieletön ennätys 19.65 kesältä 2006, oli MM-finaalissa 3. Berliinissä. Rata 8, Azerbaidžan Ramil Guliev, 19-vuotias vasta, 20.04, erittäin kova. Aivan 19-vuotiaan näköinen. Kyllä, näyttää 49-vuotiaalta, mutta menee kova. Rata 9, Drell Kimmons, USA, 20.37 on tämän kauden paras. Ja tässä siis miesten kakkosen menijät. Toi Rami Kuljev tuolta Azerbaidžanista on sellainen mahtava uusi tulokas eurooppalaiselle. Se nuoren näköinen kaveri. Kuulisi eurooppalaiselle kentälle, ja hän on melkein suosikki ensi vuonna EM-kisoissa. Mielenkiintoista nähdä, miten hän pystyy laittamaan nyt kampoihin. Hän sai EM-kisoissa vähän huonon, ja hän saa radan 1 EM-kison 200 metriä. Se ei ole ihan parhaan juostava. Ja tietysti Usain, kuinka hän tässä juoksee, arvioni on 19.62. Arvioni on 19.47. Katsotaan, toivotaan, että mennään kovaa tällä uudella Mondolla, jonka Usain Bolt vihki keskiviikkona käyttöön. Näin tullaan radalta 6, Usain Bolt. Mitä hän tänään tekeekään? Tulee selvässä johdossa, katselee jo tulostaululle, muut jäävät aika lailla, kun Usain tulee. Tuleeko hän tänään loppuun asti? Ei tule, vaan tuulettelee. 19.57, ja tuolla lailla puoli huolimattomasti lähes tyveneen tai täysin tyveneen plus 0.0 ja 19.57. Meillä meni Artsi, meni siihen väliin juuri mitä arviointiin. Niin, tai miten se sun aika oliko? Mulla oli 19.47. Oliko näin? Kyllä. Ai. Ja sulla oli 19.60. 62. 62, eli aika lailla siihen. Mutta hänen tota juoksussa, niin mitä näitä nyt sanoisi? Oli aika hyvä. Kyllähän onhan tuo ihan uskomaton Walt Spearman, joka on siis ilman muuta maailman toisparhaan 200 metrin juoksija. Siinä vieressä näyttää niin kuin ensimmäistä kertaa juoksussa 200 metriä.
Ja tässä se näkyy. Nämä kaikki muutkin urheilijat on loistavia juoksijoita. Muun muassa Rami siellä Azerbaidžanissa, mutta kyllä yksi mies on kunniakierroksella siinä vaiheessa, kun muut on tulossa suoralla. Kyllä, ja Usain Bolt 19.57. Usain aloitti niin kuin myös hänen ystävänsä Asafa Powell kauden 400 metrin kilpailua. Kuinka moni satasen juoksija Suomessa aloittaa kauden 400 metrin juoksulla? Haluaisin tietää, ei varmaan kukaan. Hänen tämän vuoden kilpailunsa on kyllä musertava. Hän on, kun katsoo, mitä hän tänä vuonna juossut, niin siellä on vain hirvittäviä aikoja. Hän on myös kilpailussa säästeliästi ennen MM-kisoja. Ja nyt hän sitten nautiskelee ja sitä kautta, että hän ei valtavasti kilpailu alkuvuodesta, niin pysyy terveenä ja pystyy sen valtavan urakan, joka MM-kisoissa hänellä oli, viemään läpi. Usain Bolt. Ja tosiaan... Ja nyt tulee. Nyt tulee sitten tämä archery tavaramerkki. Jonkun verran on keskustelua käyty, että Usain Bolt ja Kenenissä Bekele ottaisivat juoksumatkalla yhteen ja matka tulisi olemaan joko 600 metriä tai 700 metriä. Miten uskot tai luulet, Artsi, että siinä kävisi Bekele vastaan Usain Bolt? Ja siinä... sanotaan nyt, jos matka olisi vaikka 700 metriä. No Bekelehän hakkaa tietysti Usainin pystyyn, täysin pystyyn. Että kyllähän... Entäs 600 metriä, onko sillä samoin, merkitystä? Samoin, ihan varmasti samoin. Kyllähän... Hänkin todennäköisesti on tässä vielä Usain Bolt lakanaa katsomosta. Yksi tämän hetken tunnetuimmista miesurheilijoista, oli sitten laji mikä tahansa maailmassa, ellei jopa tunnetuin, menee tässä miesten 200 metriä ja voittoaika 19.57. Samalla kun meillä tulospalvelu on kyllä sanonut sopimuksen irti, lopputuloksia ei tulospalvelun kautta saada, mutta se ei tahtia haittaa, kyllä ne sieltä jostain tulevat. Hetken kuluttua myöskin ruutuun varmasti. Loppuaika toki tiedetään. Usain heitti kukan kauas. Noilta vivulta se lähtee kauas. Ja hänen... Kun siellä oli kuvassa muuten belgialainen pikajuoksija Tar. Tuossa äskeisessä kuvassa. Tässä miesten 200 metrin lopputulokset. Usain Bolt 19.57 ja se on kilpailuennätys. Meeting record. Wally Spearmon 20.19 ja Azerbaidžanin Ramil Guliyev 20.47.